Ei vittu. Mullakin on itseasiassa vähän kumityhjä, mutta ei kyllä tullut edes pumppua mukaan mulla. No, näillä kumeilla mennään. Oho, hoikka. Joo. Niitä on vähän hassu pyörä tässä niinku tosi pystys, kun mä ajoin 10-15 vuotta sellasen liian rimpulaa cross countrylla vähän niinku varmaan vähän ton näköinen. Sulki itseasiassa leveä tanko siinä, eikö? Mitä vieläkin tuntuu välillä hassulta, tässä on niin korkeas asento tällä. Mä olin tottu siihen sellaiseen niinku tällaiseen, niinku, että oot ihan länässä siinä. Haisee makkara. Joo, mä teen sellaisen skriptin, mikä vetää tästä GoProsta GPSillä. Mä teen time-synkattuja videoita. Löysin GitHubista sen Goalla tehnyt ohjelman, millä sai sen. Ja sitten mä vedän sen siitä GeoJSONiksi ja sitten mä vedän Leaflet karttaa sen. Mä oon edustaan hakenut niitä jälkiä. Joo. Mä näitä ihan tossa niinku vaikkee päästä. Okei. Okay. Jälkiä. Niin, mut ne on taas sitten sellaan, kun valokin lähtee aina ihan mitä sattuu. Niin. Se on vitun vaikee väli nähdä. Niin on, niin on. Joo, sehän se on, kun heti kun joku alue kaavoitetaan vaikka silleen, että sinne muuttaa väkeä, niin tästä. Eikö vaan, onks se tästä? Nyt ollaan muuten heti taas miettimässä. Ei se vissi tästä vielä. Älä varmaan ajaa sen läpi. Sitten tää on ihan perhereitti, mikä mennään. Ihan family tää. Meneekö enää sun pyörä hyvin täällä? Mut meneekö enää sun moottoripyörä hyvin siellä? Joo, enää sählylasit vissiin maksa kuin pari kypää kaupassa. Halvat suojalasit. Tekää se meni, ei vissiin. Ei tonne ainakaan vissiin pidä mennä, eikö se tänne? Eli nyt varmaan pitäis vähän kaasuttaa, jos meinaa. Jos meinaa päästä. Tästä tietenkin tonne jorpakkoon sitten. Kerran tuotiin kanootti tähän järvelle. Kalastettiin, niin haukihan sieltä tuli. Meidän se, että sieltä on näitä isoa aventaa. Ja mennäänkö se, tuossa on kyllä aika pienet renko. Mennäänkö se hyvin? Ei tässä nyt vielä mitään, tuo ylämäki tuossa. Äsken tuntui vähän liukkaa. Ja se keulakulmahan tuosta ollaan loiva, niin se varmaan se menee aika hyvin yli. Niin.
Perkele. Väärä reitti oli. Sori. En mä muista tätä yhtään. Vaikka on täällä tullut käyty. Kaikki hyvin. Joo. Ja oliks enää sul latingissa se pyörä muuta? Oliko latingissa? Niin onks siinä akkua? Tämän jälkeen on helpompaa kyllä. Oho, mitä tapahtuu? Penkki tuli periseen. Niin avustaako se ihan sikana tossa polulla? Silleen, että sun pitää melkein jarrut pohjassa mennä. Vai? No se silleen, että jarrutaan. Niin. Sunhan kannee sillä olla vähän takakenossa, niin ei tuu töppäyksistä. Joo. Varmaan hän asukaan nemmänä keulilla, kun tarvitsee enemmän vauhtia sen kanssa. Kyllä ei tuo sun pyörä kannata hitaasti ajaa. No enpä kyllä lujaako pehkällä. No sä enemmän paannuttelet tuossa hitaasti. Tiedätkö, mulla on niinku klassin alusta ihan pitukki päivä.
Sun pitäis olla se pehmikä. Pehmikä pitäis olla. Siis jos ajaa hitaasti, niin pannuttelee. Jos se työntää sua, niin mun mielestä sun vaan pitää mennä pidä renkaat pyörimässä. Ja... Kyllä, kyllä. Kovaa vaan ajaa. Mulla ei ole kypärää, mä vaan. Ei muuten oskaan. Niin. Niin, no, mutta ajat kovempaa, niin et kaadu. Ei, mulla ei ole. Voi tulla perässä. No huudat vaan, jos mä oon pullon kaulla, niin mä voin yrittää siirtyä. Tää on vähän toisinpäin. Tänne joutuu taas ottaa vauhtiistua. Toi on viimeinen ylämäki toi, mikä tossa. Sitten on alamäki. Niin onhan se sillä, että se mun 15 vuotta vanha rimpula painaa 8 kiloa ja arppailla tää 15. Ja se on niin kevyt kuin niin kuin se on pienempi. Niin, ja tää on vitun painava. Ah. Tästä kestää rymistelyä. Toi on varmaan kuin kypäkiloa toi sun. Varmaan sun 10-15. Avainpuki, toinen hauska. Ajat loppuu virta vai? Eikö tää kato? Paskana on sunnyt 2 kertaa reisi siis silleen. Polvari pitäis olla. Niin, mutta ei se, kun tää menee paskaksi tää lukko. Antaako se virtaa? Miksi tota? Niistä ei voi poistia? Ei, kun sitten on virtaa. Niin just. No ihan varmasti. Niin. Paskan myös. Kiva, se on työntää. Niin. Nyt on alamäki ja sen jälkeen ei ole ylämäki enää hirveästi. Mennään hivaa kandeen sitten. Tullaan ihan hyvällä vauhdilla. En mä naura. Hyvä se mä näen. Mä nyt teen sen tempun, että mä lasken tuot satulaa alle. Mulla on vittu nyt unat niin kipeät. Kyllä se kandee olla silleen, että voit seisoa ja mennä sinne taakkeen, jos tarvii. Joo, huomasin. Sen takia mulla on tää, että mä saan tän heti pois tieltä tänne alas, jos tarvii. Aa, siinä on tollaan vikana. Joo. Onhan Jari ja Samulkin mun tieteeksi. Kyllä on me. Joo, no, projektilla tollasti. On ne tonnin pyöriä laittaa näitä. 1200 kosta. Niin.
Tälleen kun saa ilmaisiksi. Niin. Tälleen kun saa voitelupyörän ilmaisiksi, niin ei oo. Joo. Oho. Mä otin kyllä väärän reitin. Tänne on tullut kaide sitten viime näkevä. Sitä on mun mielestä tullut, ei ollut viime vaan. Ei kukaan hyppää auttaa. Mm. Se on vähän leap of faith, jos tuut 5-vuotiaan lapsen kanssa tähän. Että niin, onko sun lapsi niin sekaisin, että se voisi mennä tuon reunaan? Niin, taisiko ei ne ajattelemaan. Me ollaan mökki niinku tuo. Onko paska paikka? Oh. Mm. Ei vittu. Tämähän on kiva. Ei oo. Tästä on tehty oikein perhemmestona. En mun linku ajan olla. Onko edes hiki vielä? Kyllä, tässä lämmin on tullut. Tuosta työntää sitten mäkeä kumminkin kyllä. Joo. Et muuta en. Tälleen kylmiltä ei kun lähtee, joten niin jokin hiitolomun perään. No ei tässä olla vielä hirveän kovaa tullut. 17 minsa otan tän mukaan. Kyllä tässä hiki tulee. Tuossa on vittumaista. Ei ole enempää tuollaisia nousuja. Niin sitten on aika tasasta. Entäs tuollaisia laskuja niin kuin tässä? Siis tuossa on vissiin varmaan yksi tuollainen töngäs. Sitten se on pitkospuita järvellä. No niin, eli voi ajaa ohi. Joo, voit ajaa. Ihan kummat puolet vaan. Niin haluatko sä Jesse koittaa tätä nyt vai kohta? Ei, mä voin katsoa tuolottaa se sen mulla. Niin tässä on yksi nousu, missä joutuu vähän reisillä vetää jos haluu. Ei se kyllä tuonne, toi on mönkkäripolku, eikö se? Mennään tänne. Mut onhan täälläkin kyllä. Meni se saatana. No siis sellaista renkaat ainakin. Joo, mutta tää on avainhommaa niinku. Ei sovellu tohon. Se on niinku semmonen motocross. Persiä. Niin. Tasaisin hyppyyn pitäis olla. Oh. Tasaisille asfalttia. Ja nyt taisi tulla pieni droppi, et kantee varossi. No tää se pitää vähän tiputtaa siinä, mutta ei se mitään älyttömiä. Jaha.
Nyt helpottuu, nyt on pitkos puut sun muut. Oho. Oho, tulee vähän rock garderiin. Tuo järve kun kiertää, se on ihan tasasta järvenmaa rantaa kunnossa. Tuolla on sellainen kieläkä, siisti näköala. Tai sitten on pitkos puut tällä puolella, jos muista oikein. Eikö tosiaan ole laavu tonne päällä? Tai semmonen notkipaikka? Voi olla. No kumpi otetaan? Tuo vasemmalla on vähän pitempi. Oikealla tulee pitkos puut ja laavu ehkä. Joo, laava perässä. No mennä vaan. No. Henkalkaa ja hikikään vielä. Ei, ei oo paha. No en mä tiedä, onks ne on pitkos puut vähän tylsät tossa. No onhan ne vähän. No mennään tänne. No varsinkin sulla on enää, kun sulla on kapea kanssa. Tää mopo väliin sinne. Oho. Nyt mä otin kyllä väärän reitin. Älä seuraa mua, tää on kuivempi tää toinen. Mitä? Oh! Siinä on vaikea päättää, mistä mennään. Varsinkaan kun... Kyllä olisi niin helppoa jakka, tulee vauhilla. Just tolleen vauhtiin vaan, niin pääsee joka paikasta. Vauhti korjaa vire. Niin on. Se on totta kai. Okei. Okay. On kyllä jalat vähän hapoilla. Tuo vittumas kun on märkiä noin.
Niin nää kaupalliset renkaat menee sinne aika syvällekin. Oh, kyllä se fädäri tuo taas mukavuutta. Voisi pitkälle syksyä ajaa talvellakin, kun vaikka upattaa. Mut sit se on taas muuten niinku silleen ei oikein mitään. Harpa perseestä. Jos nyt on lisää. Mitä? Jota ajamista. No nyt me ollaan puolessa. No, kolmasosa tultu. Hyvä. Mennään tuon. No, vähän yli puolen väli varmaan. Ehkä. Tämä on vähän sama kuin ajan vesiä tervitty. Siellä oli hirveä saalo. Ihan tuo röykyt. Ai, a moottori. Tuolla, skootteri. Niin, vesietillä. Niin, joten, niin. Kukkuu. Kukkuu. Kukkuu, mitä apinalaama se huutelee. Joo, siellä Ylöllä kesti kestikö sen kuukausi, että saatiin yksi VPN-palvelin ja sen pitää olla 100 gigaa tilaa siellä. Sitten sieltä tuli joku 10 giganen, niin me ei saatu mitään meidän virtuaalisointeja vedettyä. Tiedätkö, pitää niitä insas olla. Sitten kävi vielä silleen, että no se oli vielä vissiin jossain siellä, mutta se pitäisi itse käydä partitioimassa. Sitten siellä oli jotain custom-palvelua, mistä ei kerrottu mitään. Niin aika hankala meidän laittaa meidän stackia sinne. Helposti vaan menee kuukausi pari tollas korporaatti ympärissä. Elisalta tulee taas. Onko se nyt siinä niinku, teetkö Helsingissä vai Lahdessa vai missä sä? Mä oon Helsingissä Pasilassa suurimman osa. Okay. Niin Ylellä siis? Niin mä oon Ylellä. Nyt se on hyvä, kun siihen pääsee junalta käy. Paremmin saa sit. Missä sä oot? Siinä no, hiimasta on tämän suurimman osan siitä. Ei kuvita enää stadipelmaa kelaa. En mä silleen oo niinku, en mulla se oo. En mä oo semmonen niinku, tykkää toimistolla. Jotko on semmoset, ne tykkää niinku ihan paskaa siellä, mutta mä mieluummin teen niinku duunia sen aina jotain. Niinpä. Et mä en tarvi niinku semmoset sosiaalista. Sosiaalista ympyrää siellä välttämättä. Niin, kun sulla on heinä, sä voit mennä sinne aina naapuriin. Joo, kyllä. Kyllä täytyy sanoa, että mieluummin tätä paanaa kyllä tuollaisella XC-pyörällä ajaa kuin tällaisella kolossilla trailipyörällä. Tää on sellainen pyörä, että tää on vaan hauskaa, jos tän kanssa ajaa kovaa tai kovempaa. Tällään mateleminen täällä on ihan perseestä. Tästä ei saada kyllä päästä. Niin. Paljon se enää sun pyöräpaino? 30. Paljon 30? 80. Oikeesti vittu. Jaksatko sä rajata sen tosta ylös? No eikö sä tosta pääse ajamalle, jos sä vedät tosta tohon harjanteelle? Tuohan on tommoista. Niin, pääsekö siitä? No mä ehkä menen taas vai. Niin se puskee sut siitä. Yes. Thank you.
Tää munkin pyörä vähän siinä, että jaksaaks tätä tällainen 20 kiloa mun elopaino. Tää on paljon, melkein. Nyt 20 kiloa paljon, se on 15 plus. Katsi, joka tulee punttireihin. Niin. Kato jotain paskaa. Minkä elämän paskaa tää on? Smoothie-papaa. Ei se hirvi voi olla, kun on näkee. Vitunmoinen metsäjänne. Tässä on hyvä suora paino, jos menee pitkäksi, niin voisi hyppää tänne. No periaatteessa tosta voisi niinku hypätäkin tuonne vetää. Täysjoustolla voi vetää. Joo. On siellä vähän kiviä no, pohjassa. Loppumatka kiva vetää sitten esimerkiksi. Tää on vähän ikävä. Taas on tossa. Tää on vähän paskilla pyörä. Onko? Jos mä saan houkuteltua sit pyöräkauppaan. No hei, koetas laittaa kumeihin vähän vähemmän ilmaa. Onko ne kuinka kovat? Oh. Sitten laita vähän vähemmän ilmaa. Tulee pitoa, ei tuu slikseä. Mä oon kuullut, kun sun rengas sutii tyhjää koko ajan. Niin, mutta se sutiikin tosta tuu tehtävä. On voima. Niin, mutta sijoitui se siitäkin, kun se on niin kovalla. Niin. Päästät vähän pialla. Onko mittari vaan vedäks ihan niin kuin... Mutulla. No. Siis nää on hyvät tällaseen hitaaseen ajoon, jos sä saat surmaa vähän. Mut sit jos tuu tällaista mäkeä ja rokkaaden, niin sit käy joutuu vähän. Vielä pehmeämpi. Ei ku kovempaa, no. Mä, ellei sulla ole sitten litkutettu tai... Sitähän käyttää jotain sellaista satanaa hukla... Miks sä kutsuu? Huklepeä, sellaista pehmusta. Eli siellä sisäkumia, mutta ne laittaa sellaisen lätyskän tonne. Että jos se lyö vanteille, niin se lätyskä on siinä välissä, niin se ei puhkaise sitä. Okay. Ei tee sitä snakebitea tai tällaista. Kestääkö ne litkutukset sitten paremmin? No, mulla ei ollu ikinä, mutta... Tuntuu, että kaikki, ketä sitä on käyttänyt, niin ei ainakaan myönnä, että olisi ollut väärä valinta. Ja sit siinä saa... Voi tehdä ite, eiks voi, jos on voi. Tosiaan, vähän sotkia himossa. Niin, siinä tulee kehälle vähemmän massaa, niin tota, ja sitten saat pienemmät paineet, niin se mukailee vielä enemmän maastoa, niin sutii vielä vähemmän tällaisissa mäissä. Voi oli ihan autonkin aikanaan sille autossa, oli joskus sisäkumi, mutta sitten se otettiin pois. Et kehitys kehittyy. Vai mikä se sanoo? Joo. Aika syvä. Joo. No, nyt voi tähän vaikka. Tätä. Se on jotain erikoisuuksia. Tuosta nousee satula, kun nostat persettä. Ja sitten siinä on ne vain yhdet vaihteet. Ei siinä mitään muuta. Laita. On muuten kova satula. On muuten kova satula, äijä. Heti tuntui kasse. Heti tuntui kasseis. Thank you.
No ei täällä voi istua ollenkaan, sattuu ihan jokainen töyssypeppu. Vihän tää tulee tää sun kone. Oho. Onko sullakin Jesse vähän kovat paineet? Tuntuu, että ihan pienimmässäkin juuressa slaidaa. Oho! Sinne vaan! Nyt mä jäin jumiin. Ja jos mä tähän mennessä harkitsin, että mikä juttu tää on, niin kyllähän tää on aika selvä. Että miksi tämmöstä maksaa 2,5 tonnia. No mihin? No vittu, onhan tää nyt ihan eri vehän ajat kuin tuo. No onhan tää tällä rimpulla. Mut tässä on siis niinku täällähän on ihan saatanan kivaa. Kyllähän tää rullaa siis. No menee se joo, mutta onhan tässä nyt niinku mukavuus tossa. Eli... Tolku tulee vähänkin juurakkoa, niin kyllä se vittu on joo, ihan helvetistä. Kyllä tää sattuu. Joo, mut kyllä tää on ihan nopea pyörä tällaisella baanalla. Mut heti jos on enemmän rynkytystä, niin kyllä se käy vituttaa. On siinä pian mukavuus. No sit siinä on se 14 senttiä, että sillä voi sitten hyppiä tai tulla vuoreltakin alas vähän, jos haluaa. No, niitä vissiin pitäisi pitää vielä paljon löysemmälläkin. Et mä oon pitänyt aika kovaa löystä, tai kun mä en osaa säätää niitä.
Niin, mä en oo ihan varma, menisikö toisena järvenrantaa, toi vois olla helpompi. Musta silloin viimeksi, kun mä olin täällä, mentiin tohon ja sit tossa tulee sellaista, se on kyllä mielenkiintoista baanaa, mut siinä on muutamat sellaista vittumaista. Mut sit loppu pitäisi olla niinku tasasta sit järvenrannassa ja sit mennään niinku autolla. Sinne vaan. Niin. Onks heno kaikki ok? En mitään, sitä fillaria kaikki ok. Tää pilkuttaa tota... Tää menee silleen niinku... Mennäänks akku loppuun vai? Ei, tämän mukaan täällä on vielä ihan täydellä, mutta tää vaan niinku menee. En mä oon ikinä nähnyt, että tää käyttäytyy tolleen, että se himmenee. Vetääks susta johonkin puu jossain vaiheessa? Joku oikosulku? Voisko sun moottori kuumentuu niin paljon? Että... Hirttääks sulle joku jarrupalas? Jarrupalas. En mä tiedä. Joo, tää pitää saada täältä tää rautakaan. Paljon näyttää ton akkuun vielä? Täydet? Mm. Niin, no siinä on 30 kiloista akkua, niin kai siinä on täydet vielä. Itse kun mä en tiedä. Siis toi voi olla helpompi. Tuon mä nyt ainakin tiedän, että se on ihan mukavaa baanaa. Siinä on pari sellaista kurvia sit olla siellä järvenrannassa. No siitä vaihe se nyt tos muutos. Tämähän on ihan hyvältä. Hän ei ole vielä itse puhunut tänne. Okay. Joo, nyt mä oon ihan tyytyväinen tuolla. Ai niin, et kohta lähtee palvelu. Kassitkin Tää on siis koetapa tätä oikeesti. Tää on ihan vittu tappopeli oikeesti. Siis nyt kun tämmöstä on koettanut, niin nyt ei niinku edes harmittaas maksaa tämmöstä 3 000. Ei harmittaas. No pari tonnia. Oikeesti, niin... Pari tonnia. Kyllä ne varmaan hinnatkin tulee alas, kun tota kilpailua tulee. Kyllä se jollekin näkee omien jälkien siivoaminen vaikeeta. Alumiinifolioita ja banaanikuorita, hyvä klapi jätetty siihen kastumaan. Mitäs saas tommonen? Sää on vähän tykäleä tosta arvasta. En mä jaksa. Ei vittu oikeesti ole ihan saatana. Niin tosi joutuu kyllä polkea itse. Kyllä se varmaan ihan totut siihen peliin täällä. Joo, tähänkin tottuu aika nopea, kun tää rynkyttyy. Heti kun tulee pienkin töissä, niin pitää jalkaa nostaa, ettei perse ottais kiinni. Pidetään niin. Kessun mittainen tässä, kun kerran tänne asti tuu. Okei. Mikä merkkinen tää siis on? Onko YT Technologies GFC? YT-konkurssi. Niin. Kun vaihtaa tän paska-akkusta. Mä en oo vielä oikein tiedä tän akun kestoja aina. Onko se näyttää täällä silläkin? Ja kyllä se sammuttaa vissi itsensä. Mä oon vähän... 45 minuuttia. 99. Summa jo. 99 sinne vaan. Mulla on kyllä jotain pientä snackia, tää maistuuko? Rusinaa. Tähän muuta mut tuli messi. Olen valmistautunut jäämään yöksi tänne. Tuskin sikakaan. Eikö, banaan ihan mullakin. Harmi kun toi kalja painaa niin paljon, niin tännehän vois tulla yöksi. Ottaa pari sinua. Mietiskelemään. Ai, eihän täällä mulla nyt iltana kyllä ketään. Eikö, onks tiistaa? Tiistaa.
torstaina sit toiseen suuntaan. Eikö torstaina laitetaan lämpäriksi lämpäriksi tänne? Niin. Sen takia ajan ilman akkuu tänne. Kuulisitko nyt vaan viedä toi sinne pohjalle? Tiedätkö, toi hyyty äsken tuossa jo. Yhdessä vaiheessa mä olisin, että ei vittu tarvitse vaan viedä täällä, mutta samoin virrat. Se olisi kyllä aika katastrofi 38 kiloa työntää. Tuo on vähän niinku tavallaan niin krossi vähän, kun on pienemmät renkaat. Ei tuota kyllä tänne tarkoitettu vittu tällaisia paikkoja. Tosin tuo keulakulmahan siinä on kyllä aika ystävällinen. Et sä takakennossa vedät niin kovaa vauhtia mieltä. Ollaan jo. Tommo on juuri niin. No mut nyt sä oot testannut sen kato joka maasta, niin nyt sä tiedät, että tää ei oo hyvä. Myys vaan pois sen niin nopea kuin pystyt. Kuuliko se mitä tässä on? Tämähän vittu tää konkurssista tää pultako jo. Tavara on siellä ollut kesäleirillä. Ei ole. No ei enää saa mitään. Kaikki mitä on maahan tuo varastus, niin niitä ei saa. Kaikki ei sieltä voida tilata tehtaalta enää. Ei saa. Viet sen takas sinne. Näitä on siis sellaisia versioita, missä on ajovalot ja niinku mopon silti tai näin. Tarviiks ihan sen A-kortin vai? 15. 15. 15 pitää. 345 sulla on. Sitten on niinku ne ihan pillariversiot, mitkä on 25. Ja tämähän on tällä. Ei mitään käyttöä. Voiteluversio. Suora virhe. Oi, rajoitukset pois. Niin haluatko jäädä se ajaa vielä tolla vai? Oma ajaa silläkin, ne rupee vituttaa niin paljon sit ajaa sillä. Se on kun ajaa kato paremmalla vehkeellä, niin sit on se, niin ei vittu mitä paskaa. Joo, mutta sillä... on selvä juttu. Tän kesän mä ajan tällä ja ensi kesäksi mä ostin tommosen. Joo, niin se käy kaikilla. Kaikki tekee melkein silleen. Mut siis tommonen niin semifatti renkaat siellä, olisiko se niinku ihan täydellinen? Mä tiedän. Kaikkea pitää koittaa. Niin. Kaikissa on omat hyvät. Sähköavusta, niin sit se olisi hyvä. On ne ihan saatanasta sellaista. Koska eihän tuolla ei ole. Mennäänkin sinne päin. Paljon on lähes tuonne. Se menee takas mist tultiin, jos ei haluta niitä saa. Ei menee takaisin. Niin mist tultiin, että tää. No ajetaan kovaa, niin kerätään valosaikaa poistaa. Ei kannata nauttia tästä baanasta, kyllä tää äkkiä loppuu tossa. Oho. Jesse meinas vetää siellä. Meinas ajaa siellä rauhoitettuja katajojen päällä. Oliks vähän ylikuumana vai? Voi olla, että ei ole ikään. Tässä se on tuon jurruttaa, että hän ei kuulu.
Näinköhän meni piikkeen kumiin. Näinköhän meni tota... Niin, tosta päästäis kyllä autollekin. Mitä mä tein, toi on vissiin kanssa. Toi on ihan... Noin sellasii ylikäveltyy polkuja, niin ne on ihan täyttä juurakkoa. Tää voi olla mukavempi. Taas ylämäkeä. Vittu. Rupesin miettimään, mitä kautta mä menen. Kai mä menen täällä. Kuropas. Ei muuta kuin runttaa menee vaan, se tuli. Hyvä. Tää se hyvin käy reis. Hyvin se kiipeä. Wow! Wow! Kaikki ok? Kaikki ok? Kello huutaa vittu excessive treeni. Oikeesti. Mitä extra? Extreme.
Tuosta lähtee joku iso eläimä, lintu vai joku neljä. Kohti Ollon järve. Meidän pitäisi pysähtyä, kun mennään nää linssit huuruun. Siitä tulisi ahven, tässä on virveli mukana. Varakaa siinä märkiä juuria. Ja droppi on tässä. Toinen droppi. Oho. Siinä kun saisi sen satulan taakse, niin se olisi helppo tulla. No nyt ollaan menossa takaspäin sitten järven rantaan. Nyt meillä on varmaan viimeinen kolmannes menossa tää lähtee nyt. Joo. Tää on tällaista maisemareittiä, tässä voi nautiskella samalla. Niin nää juurakot kandeen oikeesti tulla vaan vauhilla tällä, niin se menee parhaiten. Noin. Se on typerä päässä huolella. No niin, hyvä se menee. Jatka vaan. Mä tuun yhdestä. Jesse! Jesse!
Joo, otat seuraavaa juurakkoa, ei oikein pääse sojaan kunnolla. Taata, seuraavaa kivikkoa ei taida pysty ajaa. Joo. Onko siihen akku vai mihin? Tuo akun alla on toi. Suojan sieltä kyse. Oho. Mä nauttia Suomen kaunista luonnosta. Kyllä tää sitten tänne tulee lähettyä. Joo. Man of Steel. Näkää tännekin tullut kaide. Ei mun mielestä ollut vimu. Mitä mä? Häh? Mitä mä? En mä oikein tii. Tuolta pääs. Toi olis siisti reitti toi. Tää olis kalliobaanaa. Tää kallion päällä. Auto olis niinku tuolla. No niin. Siinä lähet. Mä en tiedä mihin vaan, mut tonne suuntaan. Niin. Ainakin mä oon muksun kanssa kävellyt tästä niinku
tän vihreän reitin sieltä parkikselta. Mutta tosiaan kävelemällä kouluttamassa juuret on tällaisia. Niin. Sitten jos mennään tuolta, niin siellä voi olla sellainen baana, mikä mun mielestä Jerkin kanssa vedettiin viimeksi. Niin se on sellaista suurimmassa osaksi ajettavaa. Ei ole mitään tällaista kaadenia, tällaista rynkytyskaadenia. Kyllä. Mitä ollut tuo? Joo, tää on paskalaakeri liettuasta, mut vittu hyvin se alkaa. Kautta. Mäkin voisin tää gin tonikin, mulla on se tonikkipullo ollut jääkaus. Mä oon miettinyt opportune momenttia aika pitkä. Tää aloitetaan, kun tonne ylös vedetään se baana. Mun mielestä sieltä jatkuu ja sitten mennään niinku selkeästi autolle päin. Oh. Ei oo mitään tota... Jos mä oon muistanut oikein. Koska tää on sellaista, mä lasten kanssa kävellyt ton talvella kesällä. Tullaan tiellä, mutta sitten se menee sellaista tällaista. Ja sitten se loppu on ihan sitä juurakkoa, kun sieltä on kaikki sieltä parkkipaikat kävellä ne järvenrannat. Ne on sellaista juurakkoa, ne juuret on niinku 30 senttiä siitä maasta. Maasta ylös. Mennäänkö tonne sitten? Onko tuolla jo kivet palloja ollut silleen ylhä? Ei, juuret on juuret ollut. Tämä on niin huvittavan näköinen tuo sun pyörä, kun tavallaan koittaa olla tuollainen pitun trendikän muotipyörä, niin kuin milloin pitun ja siisti painaa. Mutta... Kyllä se on tuolla asfaltilla. No, se on testattu, ettei ei ole. Tuo soundi, mikä sit lähtee. Kuulee unissaakin ton soundi. Mä vaistas, mä koitan tulla täällä. Hei! Vittu! Kato, kyllä täällä pääs. Kyllä se vaan pitää, vittu tää rengas. Mennään kyllä viimeistäkin voi olla tää. Okei. Tää kunto loppuu. Ei vaan se voisit analysoida videolta sun ajotekniikkaa. Linkkaat hormiringin tonne jonnekin Instagramiin videon. Hormiring doesn't need a helmet. Tätä pannut. Oho, wow, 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 wow. Joo, ei tosta kannata ehkä mennä, jos ei.
jos ei oo tota ihan viimeisin tietopolusta. Täällä on ihan kunnon rock gardeni sitten. Tää pitäis kyllä ajaa kovaa. Mä oon kyllä niin romuna, että en mä jaksa. Perkele. Tää menee musta auto. Menee. Tää on viimeinen neljännes. Viimeinen viidennes. Eikö tästä pääse auto? Ei pääse. Pääseehän. Kato vaikka kepsistä. Se menee siihen, mihin me ottais mennä se samanlainen polku sieltä siihen. Älä. No kato kepsistä. Mä oon ihan varma. Kato, ei, kun mä kävän lasten kanssa, me ollaan tultu siitä. Sitten me ollaan tietä pitkin vähän matkaa. Mihin tää tiedä sit muuta menee? Mun mielestä on dead end, tai sit se menee sinne toiseen päähän. Niin pitkälle kuin... Voi olla dead end. Mun mielestä tää menee Pajulahteen tää. Toinen tonne. Kalliojärven tielle menee. Missä me auto? No se on siellä vittu. Missä me ollaan kepsistä? Tässä. Noni. Tuolla on D&D tuolla. Laitas pohjoiseen. No, laita pohjoiseen. Selkeämpi. Noni. Ja nyt me tultiin tuolta meidän tästä. Näetkö sä sun umpikuja tonne? Aha. Me tultiin tän järven pian. Niin me joutuis siitä menee sit läpi kuitenkin. Meidän auto on tota... Jos me päästään tästä läpi tohon tien päähän, niin auto on tota... Tuolla. Tossa. Aha. Ja nyt me ollaan tultu yks neljännes. Mistä tuolta pääsi kiertää sit tuolta tällä kautta? Ei. Paskaa. Niin eli nyt on... Nääks ollaan menty niinku ylös, sivulle, aivan, alas ja aivan, nyt on... No tuolla voi olla helpompi polku, mutta musta tää on niinku suorempi.
Just tonne. Se menee joko tohon tai tohon tiehän. Eikö? Elävä. Voi olla viimeinen viidenneskin tää. Ehkä viimeinen kuudennes. Jatkuvasti näin. Viides, viides, kuudes, kuudes, seitsemäs, seitsemäs. Tässä pitäis kohta olla nukkumassa hei. Järkkö, tässä on vedetty jo 2 tuntia kohta täällä metas. Ihana. Leijon. Hyvin hetä ootte jaksanut. Paremmin kuin mä. Eski täys vettä mukaan. Mulla. Henalla ei oo varmaan ajan. Ei juttu. Hei, kun vitutus. Paska. Mä luulen, että sun paska löytyy kolavaa tuolla aamulla. Nyt tästä tulee hyvä fiilis, kun on vähän saanut hikeä. Helvettikään. No niin. Voitelu pyörä. Firman konkassa urina kuuluu ja hakku ei toimi. Aha, kukas tänne menis? Nyt pääsee keulille, jos haluaa filmille analysoitavaksi. Joo, no mennä vaan. No haluaa, sä et ole Jesse mennyt keulille vielä. Mene vähän aikaa. Joo, ei tässä on mitään katsoa. No mene vähän aikaa, niin katsotaan. Niin katsotaan. Mua on tässä mennä. Päästään no polkaset täältä vauhtiin. Eikä polkaset, mene täältä vaan. Niin ei tarvi, tossa. No. Joo, tää on viimeinen viidennes, eli nyt voi ajaa täysin. Tää on ihan mukavaa baanaa tää. Niin on. Hyvähän jätkä painaa. Tuolla on siellä 400 euron ritsapyörässä. Hyvä, ettei kato tarvi mitään. Ensin kato pitää vähän rännätä ja sitten aloittaa paljon. Märältä on vaan vaan perseestä, kun joka paikka luistaa niin vitusti. Sulla on niin kovat paineet tossa. Nee. Helpottais rinteissä ja kun pitää hitaasta tai niinku kiihdyttää hitaasta vauhdista, niin helpottaa, jos on paineita. Mutta tossa on tietysti etunäytin rulla. Haluatko mennä? Vittu, kun on vauhti päällä miehet siellä suojassa. Niin. Anna mennä Oho, täällä on droppi, varokaa sitten, siitä pitää hypätä. Samoin toinen. Et siitä pitää hypätä sitten. Joo. Hyvä se menee. Siinä on toinen, missä pääsee hyppään saluun. Mä vetään nyt ilman kypärää, mä hypytän. Tää on kyllä sopivaa baanaa, kun tässä voi vähän lepäillä aina välissä. Heinä nuvalaa siellä vielä. Oho, wouchi wow. Koliseeko? Ei vittu rattaat laittaa paskaksi. Just ois kolissa. No nyt kolissa. No on vittumaisen.
Alamäkeetä. Oho, ei kannata vetää suoraksi sitä. Hena! Joo, jarruttele rauhassa, siinä tulee yksi kurvi ainakin mulla vähän yllättää. Joo, yksi kurvi siinä alamäessä tulee, voi tulla vähän yllättää. Ai nyt uutisesta kattoo siinä välissä. Onks sulla valvomavuoro? Jotain. Kiistelee siellä jossain, missä mä oon CC-nä, mihin mä liityin. No miksi sä oot sit CC-nä? Joku, joka uskaltaa sanoa jotain, niin on minä. Mikä tossa sitten, niitä ei itse tarvitse päättää, kun mä jossain vaiheessa vittuun usein sanon jotain. Loppusuora. Hetkikö. Sanga tötyrän kanssa. Mm. Vaikka mä ois pannuttanut. Se otti vaan tohon kiveen tai törengäs kiinni. Pitäis vääntää vähän. Kelas pystyy. Joo. No nyt pitäis olla kyllä viimeinen kuudennes, seitsemännes. Viimeinen 10 prosenttia. Sä kyllä osaat tuon tsempaan. Mä en ikinä ole. Wow! Siellä hei puu, siellä märkä puu siellä alla, mä menisin pannuttaa siihen. No niin. Ai, kato tossa. Oho, wow. Wow, ihan makea alamäki tää. Mitä? Kyllä se tulee ihan hyvin. Jarrut pohjaa vaan. Paino taakki ja jarrut pohjaa. Niin arvo mistä, jos sä laittais sitä satulaa. Mä olisin päässyt tuon, mutta mä olin siinä puolessa välissä mun vauhtiin. Katso, siinä on jollain metsähoitosuunnitelma. Tasaisen, sopivan välein istutettu. Niin. Nyt ei enää onneksi pahoja näitä alamäkiä. Ei oo. Enää yksi. Tule mä kyllä muistanut tuota. Onkohan tuolla tässä jortsus fisu? Ei, toi on aika. Dead. Sammalla varmaan on aika hapettu. Tässä on mulle säätetetty eturin. No sen takia mulla on pysänyt. Sit tässä on kyllä pulma, mä en kyllä muista mihin suuntaan tästä pitäis mennä. Kun tää näyttää villähde pajolle, ei me nyt sinne olla menossa. Sit toi näyttää Lapakiston retkeilis. Mitä helvettiä?
Musta tuntuu, että tää niinku lähtee villähtelemään päin. Niin kuin se sanookin. Pitääköhän me mennä tänne? Eikö Google Mapsista näe suunnilleen missä auto on? Kumpaa suuntaa tästä? Eihän se näe polkuja näytä, mutta... Open Street mutta näyttää välillä. Joo, kyllä. Hyvä. Kalja puuttuu. Näin on. Vittu kun ei ostaa tuon rahaa mukaan. En kyllä oikeesti muista. Olen mä tästä elämässäni jo 2 kertaa ainakin mennyt. Siis eikö se logiikan mukaan tonne pitäisi mennä? Se ei ole merkitty. Minä tiedän vittu. Mut on niin eksytetty tässä leikissä nyt, kun mä en ikinä käynyt autolla tuossa parkkarilla. Ei ole saanut kilometreitä ole silleen, että epätoivosti ees mitään chanceja. Mitä helvettiä. Tosi oudosti kyllä näyttää nyt. Kyllä, ei edes näytä missä mä oon. Tää näyttää, että me oltais lähdetty ihan väärään suuntaan. Eiks näytä? No näin, nyt tää ei ihmettele sua. Tähän näyttää, että me oltais lähdetty tonne etelään. Mitä helvettiä. Tää ei pääty koskaan. Ja hyvä, että sulla on niitä rusinaa mukaan, jos ollaan täällä taivasalla. Kolmikko eksy urbaani lahden vittu luontopolulle saa. Ai vittu. Ei se mitään, mä lähden tosta tonne villähteen suuntaan, ja sit mä lähden puhuttelemaan tätä tietä, mikä tää navigaattori neuvoo mulle, että mä pääsen kotiin. Niin lähdetäänkö tonne? Toi on mun mielestä oikea. Tätä on pitkä matka. Oma koti vittu, 23. Tää on oikea suunta, eikö se? Pakostakin. Toi menee sen takas sinne Lapakistoon päin. Eiks mä? Joo, toihan menee väärään suuntaan. Mennään vielä... Missä se auto nyt on pittu? Se, mennään tänne päin. Kyllä se tänne... Tää on pakko mennä tänne oikeesti. Tää kyllä näyttää siltä, että tää loppuu tää polku ihan just. En mä tiedä mene. Kato, tää näyttää siltä, että tää loppuu tää. Mieli mä oisin vittu päässyt mettäkoneen vittu vailaa, että paremmin saadaan. No mennään tonne sitten. Kyllä se niinku jossain vaiheessa on pakko tota kääntyä sinne. Hyvä. No vittu, meidän on helpompi ajaa tuon puolelle, että villähtee kautta himaa. Mut kun toi on tollaista varmaa baanaa toi. Varmaa. Mut lähdetään nyt villähtee. Tää menee, mä tiedän mihin tää menee. Tää menee sinne niinku toiselle puolelle kokonaan. Mut jossain vaiheessa on pakko mennä tonnekin päin. Ei oo, kun tää menee sinne niinku mistä se tulee, siellä tulee, mä oon ajanut tän, se tulee semmoinen risteys, mistä lähtee Pajulahteen tonne päin, sit kun sä lähdet tonne päin, niin sä tuut sinne Villahteen niinku puolelle Kymijärveen. No sit mä lähdetään sinne, jos lähdetään. Siit mä pääsin, sieltä mä tulin viimeksi tänne päin, mä oon ajanut tän niinku toiselle, toista päästä. Lähetään kotiin. No siis vittu, toi vittu retkireitistä, niin se on tuolla päin. No kyllä tää pakko on sinne päästä jotenkin. Meneekö tää nyt ihan väärään suuntaan? Menee missä? On helppo tunnin pikku iltapuhdet. 3 tuntia. Ei, hyvää liikuntaa. Ei auta valittaa. Niin kyllä tää nyt menee ihan väärään suuntaan kyllä. Thank you.
No meneeköhän tää nyt täysin etelään päin? Joo, mä oon tullut, tossa on tuo puro minkä yli. Tää tulee sinne Villähteelle niinku. Eikö tässä muka lähde enää tonne päin? Ei mun mielestä. Se on se seuraava risteys, mikä tulee tuolla, niin on tota... Siit pääsee Pajulahteen tai sit siitä pääsee siihen Villähteelle. Niin, täällä menee kyllä ihan väärään suuntaan. No, mutta jos menee tohon tielle, niin siitä kyllä pääsee sitten. Jos tonne päin pääsis tohon tielle, niin siitä pääsis kyllä sitten. Heena! Mennään oikeelle heti kun päästään, niin mennään tuota tietä pitkin takas. Niin oikeelle heti kun päästään, niin me ollaan tossa tiellä. Et pitäisikö tätä puroa mennä tosta oikeelle, niin me päästään tuota tietä pitkin sitten takaisin. Niin. Niin. No toihan menee tiellä tonne. Eikä? En tiedä, mistä menee tuonne. Niin, tässä vieressä vaan täällä. Niin. Kun se menee sitten tuohon tielle. Tässä on tie. Tämä menee sinne Villähteen ja Pajulahden tota, siihen risteykseen. Siitä lähtee se polku niin. Pajulahteen ja sitten tota, niin no. Nyt oikealle, kun lähtee sinne Villähteen. Niin, nyt jos mennään alas ja tuolla on tie, niin sitten päästään sit tietä pitkin tosi lähellä autoa. Niin, me ollaan jatkuvasti mennyt tosi lähellä. Mä luotan noin sun juttu vielä yhden. Mut tosta on vielä... Tästä on siihen, niin että pääsee siihen Villähteelle, niin tästä on varmaan 3 kilsaa suunnilleen. Niin kyllä tääkin on pitkä paino, kun me ollaan Villähteen leivällä. Ja se viimeinen pätkä viimeksi, kun mä ajoin sieltä, niin se on ihan pitun kurkaa tänne kohtuun. Niin, no mennään tuonne tielle, mikä tuolla. Tää. Eihän täällä edes oo mitään polkua enää. Mitä helvettiä? No kun tässä on joku saa parisataa metriä tohon tielle matkaa, katsoppa. No me mennään sitten takas siihen risteykseen, mikä oli tossa, niin se menee siihen tielle, se polku. Koska se tie on siinä ihan vielä. Sen takia siinä oli se polku. Ne on pakko silleen tehdä. Ja nyt kyllä se ei tästäkään jo... Vai? Eikö se mene tossa se tie? Niin. Ja siis tästä kun tuot ryteikköä läpi, tietysti nyt voi olla jonkun matkaa vielä. Mikä toi siniviiva? Se on varmaan joku mun treili, mistä mä ajan. Niin, no tossa on toi on tuo tie, eli se on niinku linnun tietä. No 100 metriä tuossa ryteikköä näet. Niin. Jos sun mittakaava näkyy tossa, niin. Heiluttaa. Missä se näkyy? Tossa. 100-200 metriä. Tuossa 200 metriä tuollaista ryteikköä. Meneekö siellä joku? No niin, mennään siellä. Oho, wow. Oho, kiitos. Tulee hyvää filmiä tämän. On tässä joku... Instagramiin laittaa. Hyvä reitti löytyy. Onhan tästä joku mennyt, eikö se? Onhan tästä joku mennyt. No, eikö tässä ole joku kävellyt? Talvisota. Oi oi. Oh, yeah.
pitäis patentoida hiihtoluomareita. Oho. Ai, jätkä lähti vielä Nikeen. Sneakerit jalasta. Annetaan sellaan siistiä, että se ei paljon tätä. Ei oo oksia paljon. Oi vittu. Mikäs siinä on? Täällä ei oo niin pahoja juuria tää. Näyttääks sun puhelin, että ollaan vielä noissa tiellepäin? Tässä siinä on joku jättänyt tollasen. Joo. On ollut mukava metsäkonemies. Joo, tää on jossain tossa lähtee tossa niinku niin. Tonne oikealle päin vaan. No se oli työkaveri, mutta just purassu käärme. Kannattaa varoa tässäkin. No. Ei varmasti nähä enää, kun tulee kohdalla. Ollaanko Jesse muuten lähellä vielä? Niin se olis se polku tuon vastapuolella mennyt sinne. Sitten tonne ylöspäin tästä pitää ammata. Entä tossa metsässä? Niin. Tän hakku aukeahan ne on sitä pitkin tehty. Oh. Noni, siinä on polku, eiks? Eiks näytä vähän polulta sen? Voi melkein ajaa jo. Eiks voi? Tässä voi ajaa jo. Tää on hyvä baana! Mitä? Täällä on tie! Täällä on tie! Oikealle käännetään sieltä ja... Ei vittu. Sitten pitäis mennä sinne. Ja heti kilsan päästä pitäis katsoa polku. Ja sit pääsee sieltä. Pakko päästä. Jos ei muuta, niin mennään sitten vihreät merkittyy leikkiin.
Limiteksi. Tuossa olisi tota... Pitäisi kotia, kun lähtisi tänne Kalliojärven tietä myöten. Ei tästä pitäisi autolle paljon. Kilsatietä sitten on. Sä näet siellä sen, se näkyy 500. Siinä kartassa Lapakiston parkkipaikka. Niin. No, katot sen. Tuosta löytyy kyllä merkitty reitti, kun mä muistan. Tää tie meni suoraan tästä päästä vittuun. No kyllä, kyllä te voitte mennä ensin. No, ei tästä pitäisi olla niin pitkä sinne autolle. Onko se yhtä pitkä matka himaa vai? En mä tiedä, mutta tästä pääsi suoraan kyllä sitä tietä. Niin sä pääsit sen sähköllä mennä. Niin, sulla on helppo. Alkaa olla tunnit tänne, mitä vittu mulla oikein. Hetkinen. Niin. Kato, me tullaan sille merkitylle reitille pakostikin. Niin. Siinä ei ole niitä punaisia niitä palloja, mitkä vie Lapakistoon. No. Koska seuraava tie vie siihen tielle, Lapakiston tielle. Niin siis meidän pitäisi tästä mennä nyt tätä tietä, tästä kääntyy vasemmalle, niin se menee suoraan niin. Parkkipaikalle. Niin, nimenomaan. Kun mä luulin, että me oltiin sillä polulla, kun me otettiin toi äsken. Tää on vasta pitkä matka vielä. Sitten pitää vaan katsoa, ettei missä tästä polku. Ei auta valittaa. Ei niin. Pitäis vaan löytää nyt se polku sitten. Se on varmaan ihan hyvin merkki. Tietä pitkin ihan suoraan. Ei tässä mene yhtäkään tietä, me joudutaan vähän alkaa menee polulla. Tää menee umpikujaa sinne Kallijärven pohjoispuolella. Meidän pitää jossain vaiheessa mettää 50. Mikä lähtee sinne vasemmalle? Joo. Mut se on se mitä me jo ajettiin. Ei kun se, mä luulin että me ollaan sillä, mut ei oltu. Me lähtiin, me oltiin yks liian pitkällä taas polulla. Sen tiehaaran niinku väärällä puolella. On kyllä reidät hapoilla. Hieno menis kauttaamaan. Minkähän polo se löytää? Jes. Ristikangas. Eikö sinne me tullaan oikein pakastakin? Eikö? Onko se Ristikangas sen parkkipaikan? Tossa on toi P. On se pakastakin. Mikä on Mustavuoren polku? Erämantia. Kyllä se on Erämantia se on. Kato 1.2 menee siihen. Erämantia. Se on. Siitä tullaan tiellä. Eikö oikeesti? Mä muistan ton nimen jostain. Joo, nyt me ollaan just tässä haarassa. Sä oot musta jo jätänään niin paljon muutakin. Mä oon tän polun ajanut jossain. Nyt me missattiin, kun me tultiin tuolta. Missä se puhuu? Tai hitti, missattiinko me jotain tästä heitosta? Niin siis tuolla jossain mennä ohi. Joo, niin kun mä luulin, että päädyt, niin. Eli tässä nyt tonne. Ei tää jos tollanen pätkä oli, sentin pätkä oli 100 metriä. Niin. Ei se oo kutoa kilpaa. Niin. Noniin. Home stretch. Pitäisikö mennä takaisin, jos on missattiin joukkoa? Katsoa vielä, olisiko siellä mitään. Vähän alkaa pimeä tulla.
Oli lähelle tehdä nyt kivet tuohon satulaan. Sama homma. Mä olin ihan sama. Tos voidaan puhua jo luodin päästä. Perkele. Vittu. Viimeinen helppo kilometri. Viimeinen helppo kolme. Joo. Viimeksi. Eli vähän
Nyt ei voi olla pitkä aika. Olis siellä mitään pahoja nousuja enää. Ei tässä nyt tää vissiin laskettelee sit sinne. Tiellä. Niin sinne parkkaan. Mitäs siistiä, kun huomaa, että puhelin on tippunut tuosta? Joo. Meillä kävi Piuharin kanssa Isojärvellä silleen, mentiin joku 3 kilsaa sellaista vitunmoista juurakkokivikkoa sille. Kumpikin kaaduttiin sarvien yli siinä, niin Piuharille edes aurinkolasit sinne. Ne. Arvaa palattiin kun etsimään niitä. Kyllä. Kyllä. Olen ne 20 euroa aurinkolasit. Jätkää kunnon pro. Saatana! Kitotuksella sitä menee harmaan kivää. Tosi. Extreme huutaa vaan koko ajan. Mä just kaikkien videokuvaa, kun mä tulin alas. Mä pyyhin just linssi, mä katon vaan kun teräväs. En tiedä kauan oli vettä ollut linssi, varmaan kauan. Onneksi. No, se olisi maali lähellä. Oi! Täysi vaan. Sama konkurssi.
Hyvinhän se meni. Ei ollut mitään. Jes, nyt tää on viimeinen siirtymä vaan autolle, niin se on siinä. Tänne päin! Nämä polut muuttuu vuosittain, kun vaihtaa noit perkele niin jotkut polut isona ja jotkut pienenä ja tulee uusia reittejä ja laittaa uusia kylttejä. Speciellt för europeer att komma bort därifrån. För att ISIS också vill. Olisit vaan kaasuttanut tien. Jaha.